Jaha, videokuvaa tästä Lamujoen, Lamujärven pavolta. Melko hinsusti on vettä, mutta kalat siinä loikki. Vielä ovat hengissä. Minkähän ihmeen takia se tuo patoluukku on vedetty kiinni? Pikkusen sieltä lirisee, varmaan jostakin ravosta vahingossa karkka. Pitäisikö tuo tiiviikitä vielä jollakin, että saisi tiiviimmäksi? Alajuoksulla siellä ei ole sen kummemmin vettä. Sen verran on tuossa vettä, että kalolle on vähän vettä.